ystäviä. Mikseivät sanonut? Mehän sanoimme. Tämä sotilas pelasti Müllerin perheen. Ja Quasimodo auttoi paossani katedraalista. Tulimme varoittamaan. Trollo on tulossa. Hän sanoi tietävänsä piilopaikkani ja hyökkää aamukoitteessa tuhansin miehin. Sitten ei tuulata aika. On lähdettävä välittömästi. Otitte kamalan riski tulemalla tänne. Se ei ehkä näy päälle, mutta me kiitämme. Älä kiitä minua, vaan Quasimodoa. Ilman häntä en olisi ikinä löytänyt tänne. Enkä minä! Kahdenkymmenen vuoden etsinnän jälkeen löysin viimeinkin ihmeiden aukion. Rakas Quasimodo. Tiesin, että joskus sinusta olisi vielä hyötyä. Mitä sinä oikein sanot? Hän johti minut suoraan luoksesi, kulta. Valehtelija. Ja mitä muuta verkosta löytyykään? Kapteeni Phoebus, kuulesta nousseena. Sekin on epäilemättä ihme. Asia korjataan heti. Torilla järjestetään huomenna grillijuhlat. Olette kaikki tervetulleita. Pankaa heidät säilöön. Ei, pyydän herra. Viekää hänet kellotorviin ja katsokaa, että hän pysyy siellä.